tulin tosissaan tänne Raumalle käymään, mutta ei suurempaa syytä ollut, mutta... Tulinpahan nyt vaan. Jäämmäinen kaupunki tää nyt sitten jo. Ei mikään kovin häävi. Raumalla S-Market jätin parhailla, että sieltä voi löytää sitten vaikka kotiin viemistä tai muut. Leffateatterikin aukeaa vasta 6:00, niin sinne ei ole mitään asiaa. Että... Tämmönen mesta tää on. Rauma. Siitä kulua siellä ja suisi lähtee. Superkiä. Vois meillä joku mesta. Sitten kun ajettiin tänne päin, niin oli toi Laitilan tehdas sinne vieressä. Se oli ihan kiva. Oli kukkoa siellä. Pantiin varmaan menemään ja muita näitä juomia. Tuossa meillä on Rauman suurin radiokylväs. Lähettää kaikki Rauman lähetykset ja muut. Ja toisi sitä Rauman majakka. Kaikki nämä nähtävyydet samassa syssyssä. Ja siinä on meillä kaunis jokimaisema. Tämä on kyllä ihan paskakaupunki. Voi voi. Entä sillattis? Tänäillä mennään mitä annettu, eiks vaan? Näin sen Ilokin sano siinä omenavideossaan. Mutta, kahtellaan täällä millaista meininkiä löytyy ja varmaan tulee vielä jatkovideo, kun tää varmaan kuitenkin tuli jonkun aikaa oltu ja ei muuta ole mitään kavereita tai muuta on, niin varmaan teen videoita sitten vaan. Koska on aika kuin pubi edessä, niin jos vaikka kävis oluen juomassa tai jotain. Tässä nyt on tyhjää aikaa. Kun huomenna vasta lähtee bussi takaisin päin. Tiedä sitten, jos joku hotelli pitäisi varaa, mutta sen ehtii myöhemminkin sitten. Turva. Täällä mistä istuin aluset näköjään. Ei tää auki vielä. Oi voi. No. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä taas tähän. Mitäs muut täällä on? Siinä pyörä, ruokava. Se on säästöpankki ja muut tämmösiä. Asentava paska näytäkin. Voi voi. Kello on 10 aamulla vasta. Eipä siinä. Jatketaan näitä. Se pitää vielä.